No niin, morjesta rakkaat konkelot. Ja heti alkuun kiitos erittäin paljon tuosta edellisen videon, eli ilmoitusvideon suosiosta. Sitä on käynyt hirveästi porukka katsomassa ja on tilannut kanavaa ja tsemppitoivotuksia ollut paljon. Niin siellä monesti tuli kysely, että mitä oireita oli ja miten tutkittiin ja mistä löytyi ja niin edespäin, niin siitä voisin pikkusen kertoa nyt tästä tarinan. No, live-striimeissä mukana olleet jo tietää aika pitkin ja ketkä on katsonut videoita, niin onhan tästä ollut puhetta jo pitkin syksyä. Mutta pitemmittä puheitta, niin ruvettahan kahtomaan. Eli ensiksi tutustuttahan tähän Carlokseen. Eli me piirrän viivat, minkä kokoinen mötikkä se on kintussa. Joo, eli siinähän se on se mustelma, ja tuossa on tuo reikä, mistä lääkäri meni veitelään sisään. Eli otetaan ihan raasti tuosta mustekynää, ja me tien viivoja. Eli tuossa on alakupiste, tuossa on loppupiste, ja noin tuon kokoinen. Eli tämmönen mötikkä löytyy. Se on melkein 15 senttiä pitkä. Se oli jo noin 6 senttiä leveä, kuten myös korkeutta oli 6 senttiä tuonne alaspäin. Eli se on töröttää tiellä luun piällä. Eli siinä on Carlos. Miten sillä sanotaan? Carlos Saatana. Kuuluisan kitaristin mukaan. Juu, eli semmonen oli Carlos Saatana. Mutta joo, eli kysymyksiä oli, että miten se löytyi ja oliko mitään oireita. No, lähdetäänpä takaisin viime vuoden kevääseen ja alkukesään. Niin silloinhan me ensimmäisen kerran huomasin tuo saunassa, kun pisti saunassa jalat vierekkään oikoseksi, niin toisen jalan, eli tämän Carloksen kohdalla, niin oli tuo polven ojentajalihas oli vähän korkeammalla kuin toisella puolella. Mutta enpä mie, se oli niin pieni juttu, että en lähtenyt sitä sen enempää noteeraamaan. Ja silloin me taisi videollakin mainita, että tämmönen muuten näkyy jalassa. Niin sehän oli, että no lipomahan se on, että rasvapattia, tulloja ja männöjä. Sitten myös mietittiin ja mietin silloin videoillakin, että olisiko tullut tuossa kun puita tehdessä, niin johonkin pölökkyyn tai pölliin kopsautettu, kun minä aina jalalla nostan vauhtia kärriin heittäessä noita puita, niin että jospa se olisi semmoinen, että siellä on joku hematoosa, eli veren purkama sisäinen, niin se jäi sitten unohtu se koko homma. Kunnes syksyllä nämä reumalääkitykset alkoi menettämään tehonsa, kun kävin siellä infuusioissa, ja sitten näytin ensiksi fysioterapeutille, kun olkapäitten kipujen takia kävin fysioterapeutilla hakemassa vähän noita voimistamisliikeohjeita, niin silloin sanoi ensimmäisen kerran tämä fysioterapeutti, että varmaan kannattaisi näyttää lääkärille tuo jalka. No, eipä siinä mitään. Minä menin seuraavan kerran infuusioon ja menin sanomaan sairaanhoitajalle, että mulla on muuten tämmöinen pahka jalassa. Niin sairaanhoitaja löi jarrut päälle, että nyt pitää kysyä lääkäriltä ennen kuin annetaan infuusiotiputus, että estääkö tuommoinen mahdollinen tauti, niin mikä sillä on, niin infuusio. No sehän keskeytti sen. Ja sitten lähdettiin verikokkeisiin ja samalla otettiin tämä minun reumalääkkeen vasta-aine, niin sekin oli koholla. Eli toisin sanoen tuo lääke ei olisi joka tapauksessa auttanut mitään. No, mutta se infuusio jäi tauolle useammaksi kuukautta, kun sitä vaihdettiin ja venkslattiin lääkettä ja samalla sitten tämän patin tutkiminen alkoi. Ja no, se meni ensimmäisenä tänne Kitteen terveyskeskuksen, voisi sanoa, yleislääkärille. Lääkäri oli Venäjällä saanut koulutuksen naisten tautien puolelle, eli tavaran tarkastaja. Niin no, se ultraäänellä katto tuon ja sanoi, että ei ole tuumori. Että on lihastavaa. Sitten sanoi, mutta minä en ymmärrä tästä mitään. Niin minä ajattelin, että joo. Minä odottelin monta viikkoa, että pääsin ultraääneen. Ja siellä oli lääkäri, joka ei edes osannut niitä kuvia katsoa.
No, hän teki lähetteen sitten oikealle radiologille, seuraava ultraääni oli 2 viikon päästä. Ja tässä vaiheessa tämä ultraääni, eli radiologi, niin katsoi sen ja totesi, että joo, tämä pitää laittaakin eteenpäin, että ei näytä kyllä lipoomalta ollenkaan. Ei ole semmoinen rakenne. Ja siitäpä sitten olikin jo meni sille joulukuulla taisin tulla kippeeksi just kun oli se aika, niin joudun perumaan ja siirtämään nyt tammikuulle. Ja sittenhän se olikin jo melko vauhti, eli tosiaan magneettikuvauksessa antavat sen lausunnon, että se on sen tuon kokoinen, mitä piirsin tuohon äsken jalakkaan. Ja tosiaan, että siellä on jotakin kuollutta solukkoa sillä sisällä ja niin edespäin. Ja kirjoitettu, että epäilynä maligni, eli pahanlaatuinen. Edelleen se on suspect oli se, eli todennäköisesti niin pitkään ennen kuin se patologin tulos tulee niistä kastemadoista, mitkä otettiin isolla neulalla kintusta tuosta reiästä, niin pitkään se on vaan epäily. Pitää toivoa parasta, mutta pelätä pahinta. Ja tosiaan se oli merkattu pehmytkudossarkoomana siihen epäilyyn ja sen takia mennyt tuonne KYSin eli Kuopion yliopistolliseen sairaalaan sarkoomatyöryhmälle myös se tieto. Ja siellä on sitten miittinkiä tekevät ja kahtovat kuvat läpi ja tulokset läpi ja sitten tekevät päätöksen ja toivottavasti jossain vaiheessa soittaa minullekin, että miten tämä homma jatkuu. Siellä on ollut kommenteissa erittäin paljon kiitoksia noita vastaavia näitä sanotaanko sitä sairastumiseksi, eli sarkoma potilaita on, mitkä on saanut ne hoidot ja kertovat siellä erittäin hienosti, minkälaisesti se on mennyt, miten aikaa mennyt ja niin edespäin. Niin. Ei ole tämän asian kanssa sinänsä yksin, kyllä. Mutta. Eikä siinä. Nyt vaan odotellaan se ensi viikko. Toivottavasti ensi viikolla olisi jo jotakin tietoja nimenomaan, että tähän työ varmasti tulen Kannasta käymään vähän väliin katsomassa, että onko tullut sinne jotakin kirjoituksia, niin toivottavasti joku soittaisikin mulle vähän selventää sitten, että mikä se homman nimi on. Mutta joo, ei mitään, semmonen on Carloksen tarina, eli alkukesästä alkoi lihas kasvamaan toisen jalassa ouvosti, eli tuli vähän niin kuin ylimääräistä lihasta, joka ei tietenkään ollut lihasta. Mitään kipuja, ei tuntemuksia, ei minkäännäköisiä. Ja tutkimukset alkoivat vasta siinä vaiheessa, kun reumalääkitys menetti tehonsa ja ruvettiin uutta lääkettä katsomaan, niin otettiin verikokkeita. Verikokkeessa ei mitään. Mulla on tälläkin hetkellä veriarvot viimeisien mittauksen mukaan erittäin hyvät. Ja sittenpä muutama ultraäänen, magneettikuvauksen ja solunäytteiden voimilla nyt sitten katsotaan tästä eteenpäin. Kyllä, mutta tosiaan niin ei muuta kuin muistakehan tutkitutta joka ikinen patti, mikä nousee ylimääräinen nahka. Se voi olla rasvaa tai sitten se ei voi olla rasvaa. Mutta mikä ei ole normaalia ainakaan, jos nousee yhtäkkiä tuommoisia. Hyvä, ei mitään. Mutta jatketaan tästä ja katsellaan ja päivitellään tilannetta, kunhan tilanne muuttuu. Hyvä, ei muuta kuin erittäin hyvää sunnuntai jatkoa ja palataan. Morjes!